Bagera, seurustelun taito. Puhelin ja lennetin. Puhelin on muudan nykyajan kirjeenvaihdon korvikkeita. Me käytämme sitä jokapäiväisessä elämässämme hyvin paljon, oikeastaan aivan liian ahkerasti. Se on niin mukavaa. Soitto säästää aikaa ja vaivaa, ja mukavuussyistä me usein unhotamme kohteliaisuusnäkökohdat, samoin kuin senkin, että puhelin oikeastaan on vain käytännöllisten asiain toimittamista varten, pikemmin liike- ja virastoelämän vehje kuin seuraelämään kuuluva apuneuvo. Seuraelämässä sitä päinvastoin tulisi välttää käyttämästä, milloin se suinkin käy päinsä. Persoonallinen tapaaminen ja kirje, myöskin käyntikortti, ovat aina kohteliaisuusnäkökannalta asetettavat puhelinkeskustelun edelle.